Mistä kaikki on lähtenyt? Siis Facebookin yhteisöstä. Facebook-yhteisö. Mikä tämä yhteisön nimi olikaan taas? Haaste, kukaan ei kulje ilman heijastimia. Siitä se lähti. Okei. Okay. Mä huomasin se, että kun Pia kutsui mut siihen yhteisöön, sitten oli heti sillä, että nyt niin korreflekti. Se oli lähti vielä Luvia Nuokkarilta, että se nuori iso pitäjä Pia Kaipainen teki tällaisen haasteen. Ja sitten se lähti ja sitten se sai kauhean suosio siellä Facebookissa levisi. Ja tällä hetkellä siellä oli yli 30 000 osallistujaa, mutta siitä me mietittiin sit nuorisofoorumikaan, että oli semmoinen juttu, että mennään mukaan tähän ja sitten mietittiin, että voitaisiin mennä tuon koululla pitämään tällaiseen tapahtumabriefiin, että kui fiksua käyttää heijastimia. Tässä on hyvä, että saadaan jaettua heijastimia niille, kenelle ei oikeasti ole, tai ketkä on perehtynyt koko juttuun. Ja siis Piakin perusti tämä yhteisö vaan sen takia, kun se meinasi ajaa lapsen päälle. Meillä ei kaikki autoilijat kokeet on, että tulee pimeä henkilö vastaan. No koska mullekin on tullut monta kertaa silleen, että on tullut vastaan. Ja sitten kun se reaktioaika, se on oikeasti tosi pieni. Ja sitten kun siellä näkyy, mä näen oikeasti tosi pitkän matka päästä. Puhutaan 200 metristä, 300 metristä kaukavaloille. Mä näen, että siellä on jo. Mä pystyn jarruttaa siinä kohtaa. Sitten kuvitellaan, että se tulee vastaan se henkilö, kenelle ei ole heijastinta. Puhutaan, että me tullaan vaikka 60. Kuinka monta metriä sä liikut silloin sekunnissa. Kummallista, että suomalaiset eivät sitä ymmärrä käyttää. Meillä on iso osa vuodesta niin pimeätä aikaa ja se on todella halpa henkivakuutus. Se näkyy monen 100 metrin päähän ja sillä jos millä estetään tämmöisiä onnettomuuksia. No aika paljon on loppuksi semmoisia ihmisiä, jotka ei käytä heijastinta liikaa. Ja etenkin kaupungissa ihmiset tuntuu sillä tavalla, että luulevat, että näkyvät hirmu hyvin tuolla, kun siellä on katuvalot. Mutta tosi vähän käytetään heijastimia. En ole tarkkailu heijastinten käyttöä, mutta näiden heijastiliivien käyttöä mä oon tarkkailu huomannut, että aikuiset kiitettävästi käyttävät kulkiessansa kevyen liikenteen raiteille näitä liivejä, mutta heijastinten käytöstä mulla ei ole välttämättä hyvää kokemusta. Että ne, jotka ei heijastinta käytä, niin ne on vaarassa niin kuin joka päivä. Käytätkö sä paljonkin heijastinta? Joo. Joka päivä, kun tulet kouluun? Joo. Kyllä nyt tähän aikaan vuodesta täytyy käyttää aina noin iltasella. No kyllä täällä nyt on ollut aika hienosti, mutta yleensä aika vähän. No mitä mä oon itse nähnyt nuorten keskuudessa, niin saisi kyllä käyttää enemmän. Varsinkin just sanotaan murrossia eteenpäin 13 vuodesta ylöspäin, niin harmillisen vähän. Tämä on näitä, että lapset käyttää suht hyvin. Sitten kun tullaan tietysti siihen teini-ikään, sitten se alkaa vähenee semmoista heijastimien käyttöä, että 13 ikäisistä ylöspäin, niin varmaan loppuu heijastimien käyttö. Mutta ehkä hivenen vähän, mutta kyllä aikuisetkin tosi vähän käyttää. Kyllä tosi vähän käytetään heijastimia. Ja pakko sanoa omalta osaltanikin, mä en ole mikään kauhean suuri heijastimien ystävää pitäjä ollut. Mutta nyt tässä kun on lähtenyt tekemään tätä hommaa ja tajunnut jotenkin se tärkeyden, niin kyllä se että se on pieni menetys, että sun roikkuu tämmöinen heijastin tässä ja saattaa pelastaa parhaimmassa tapauksessa sun onnettomuudelta tai jopa kuolemalta. Ennen kaikkea pitää muistaa se, että Suomessa on tällä hetkellä yli 60% kelvottomia heijastimia. Yksi, mikä on tosi tärkeä, niin saa niin sanotut pimeät heijastimet pois markkinoilta niin oikeasti, koska mitä järkeä niin oikeasti ostaa semmoinen, että kaikki heijastimet, ne on tämmöiset rintapinssit, ei siinä ole mitään järkeä. Kuvitellaan, että se saattaa heijastaa tossa, mutta sä kävelet ja auto tulee se takaa, mikä siinä heijastaa. Kumminkin puhutaan vaan tästä liikkeestä, kun se heiluu mahdollisimman paljon, niin se on siinä.
Mitkä ovat tuntemukset tämän päivän suoriutumisen osalta? Näin pieni kunta lähtee liikkeelle tämmöisellä tempauksella. Uskoisin, että päivän aikana on kouluissa ollut lapsilla mukavaa, ne on saanut tietoutta heijastimista poliisilta muun muassa. Ja varmaan osa niistä lapsukaista on mukana heijastin kävelyllä ja kokevat sen yhtenä riemun hetkenä tässä jutussa. Kyllä, tämä varmaan auttaa asiaa kyllä. Tämä on ihan hyvä juttu. Toivon, että nyt luvialaiset alkaisi käyttää enemmän heijastimia. Tälläkin tempauksella, joka on teemoitettu nimenomaan liikenneturvallisuuskysymyksiin, niin vaikutetaan siihen paljon, että muistetaan, että ei se välttämättä aina selvää ole, kun hämärä tulee ja sataa vettä, että minut nähdään. Ehkä tämäkin päivä nyt avaa niin kuin oppilaittakin silmiä tuolle asialle. Kyllä mä luulen, että kyllä se oikeasti kannustaisi nuoria käyttämään niitä, koska näkee, että toisetkin nuoret käyttää, niin ymmärtää se, että mikä tässä ne on, että ei tässä ole kuin omasta itsestäänkin ja omaksi hyväksi ja se on.